Jaksollinen järjestelmä. Alkuaineiden jaksollinen järjestelmä on taulukon muotoon kirjoitettu luettelo kaikista tunnetuista alkuaineista. Kutakin alkuainetta edustaa oma kansainvälinen symboli eli kemiallinen merkki. Esimerkiksi hopean kemiallinen merkki on AG. Alkuaineet on järjestetty järjestysluvun mukaan nousevaan järjestykseen. Vedyn järjestysluku on 1, heliumin 2, litiumin 3, beryllyumin 4, boorin 5 ja niin edelleen. Kutakin vaakariviä kutsutaan jaksoksi ja pystysaraketta ryhmäksi. Kunkin ryhmän alkuaineet muistuttavat kemiallisesti toisiaan. Esimerkiksi ensimmäisen ryhmän alkuaineet ovat hyvin reaktiivisia alkalimetalleja ja viimeisen ryhmän alkuaineet hyvin passiivisia jalokaasuja. Jotta taulukosta ei tulisi liian monimutkainen, 2 niin kutsuttua sisäsiirtymäsarjaa on esitetty erikseen. 6. jakson alkuaineita lantaanista lutetiumiin kutsutaan lantanoideiksi ja 7. jakson alkuaineita aktiniumista lorenziumiin aktinoideiksi. Jaksollisen järjestelmän synty. Vety. Helium. Ytterbium. Tulium. Radon. Unniloktium. Unnilkvadium. Mendelevium. Berkelium. Alkalimetallit. Rubidium. Emäs. Avaruudelliset probleemat. Topologia, eli oppi paikasta, on matematiikan nuorimpia haaroja. Siitä on apua monissa käytännön ongelmissa, esimerkiksi valtateiden risteysten suunnittelussa. Etenkin verkkoteorian avulla voidaan monet mutkikkaat tilanteet esittää yksinkertaisessa muodossa. Verkkoteoria syntyi, kun yritettiin ratkaista Königsbergin siltojen probleemaa. Königsbergin siltojen probleema. Tässä probleemassa etsitään sellaista reittiä, joka kulkee koko kuvion läpi
ja käyttää kutakin polkua vain kerran. Reitin pitää päättyä samaan pisteeseen, mistä se on alkanut. Möbiuksen nauhan voi valmistaa siten, että suoran nauhan päätä pyöräytetään puoli kierrosta ja päät liitetään yhteen. Tällaisella nauhalla on tavallaan vain yksi reuna ja yksi puoli. Sitä kutsutaankin yksipuoliseksi pinnaksi. Möbiuksen nauha on hyödyllinen hihnapyöräkoneissa, koska hihnan molemmat puolet ovat käytössä. Se lisää hihnan ikää puolella. Käyrät. Käyriä, jotka muodostuvat tason leikatessa ympyräkartion eri kulmissa, tutki ensimmäisenä kreikkalainen matemaatikko Apollonius. Hänen tutkimuksiaan jatkoi 600 vuotta myöhemmin kreikkalainen naisfilosofi Hypatia. Näillä menetelmillä, joita kutsutaan kartioleikkauksiksi, he pystyivät muodostamaan ympyrän, ellipsin, paraabelin ja hyperbelin. Nykyisin nämä käyrät määritellään tietyt vaatimukset täyttävien pisteiden urana. Esimerkiksi ympyrä on niiden pisteiden ura, jotka ovat samalla etäisyydellä ympyrän keskipisteestä. Ympyrä. Hyperbeli. Hypatia muodosti kaikki toisen asteen käyrät tason ja ympyräkartion leikkauksilla. Leikkaavan tason kulmasta riippuen leikkauspintaa rajoittava käyrä on joko ympyrä, ellipsi, paraabeli tai hyperbeli. Käyrien muodon voi nähdä tästä osiin leikatusta kartiosta. Monikulmiot. Kolmiot, neliöt ja viisikulmiot ovat esimerkkejä monikulmioista. Säännöllisessä monikulmiossa kaikki sivut ovat yhtä pitkiä ja kaikki kulmat yhtä suuria. Mitä enemmän siinä on sivuja, sitä enemmän se muistuttaa ympyrää. Monikulmiot voidaan jakaa kuperiin ja koveriin. Kuperassa kaikki kärjet osoittavat ulospäin, eli kaikki kulmat ovat koveria. Koverassa taas yksi tai useampi kärki osoittaa sisäänpäin. Monikulmiot eli polygonit ovat tasogeometrian kuvioita. Ne voidaan luokitella sen mukaan, millaisia kulmia ja sivuja niissä on. Kuperan monikulmion kaikki kulmat ovat koveria, eli pienempiä kuin 180 astetta. Sitä vastoin koverassa monikulmiossa on vähintään yksi kuperakulma, joka on suurempi kuin 180 astetta. Kappaleet. Kappaleita, eli avaruuskuvioita, joiden pinta koostuu monikulmioista, sanotaan monitahokkaiksi. Säännöllisessä monitahokkaassa kaikki tahkot ovat yhteneviä, säännöllisiä monikulmioita. Tällaisia monitahokkaita on 5. Säännöllisen tetraedrin, oktaedrin ja ikosaedrin tahkot ovat tasasivuisia kolmioita. Kuution eli säännöllisen heksaedrin tahkot ovat neliöitä ja säännöllisen dodekaedrin tahkot säännöllisiä viisikulmioita. Säännöllisten monitahokkaiden eli polyedrien pinta koostuu yhtenevistä säännöllisistä monikulmioista. Kreikkalaiset matemaatikot todistivat jo yli 2000 vuotta sitten, että säännöllisiä monitahokkaita on vain 5 erilaista. Tämä on säännöllinen dodekaedri, eli 12 tahokas. Ikosaedri on 20 tahokas. Tämän säännöllisen ikosaedrin pinta koostuu tasasivuisista kolmioista, aivan kuten säännöllisessä tetraedrissä tai oktaedrissä. Oktaedri on 8 tahokas. Tämän säännöllisen oktaedrin pinta koostuu tasasivuisista kolmioista, aivan kuten säännöllisen tetraedrinkin. Pallo.
Pyramidit. Arkimedes. Kreikkalainen matemaatikko Arkimedes on geometrian isä. Hän keksi piin arvon, joka on ympyrän kehän ja sen halkaisijan välinen suhde. Piin arvoa käytetään laskettaessa lieriön ja pallon tilavuuksia. Arkimedes pohdiskeli myös epäsäännöllisten kappaleiden tilavuuksia ja massoja. Sattumalta hän keksi Arkimedeen lakina tunnetun periaatteen. Kun jokin kappale upotetaan osittain tai kokonaan veteen, se menettää omasta painostaan syrjäyttämänsä veden painon verran. Häneen yhdistetään myös vedennostolaite, Arkimedeen ruuvi, koska hänen oletetaan keksineen sen. Tiheyden mittaaminen. Arkimedeen laki. Transformaatiot. Transformaatio on koordinaatiston muunnos, jossa geometrisen kuvion paikka, muoto tai koko muuttuu. Yleisimpiä muunnoksia ovat peilaus, siirto, kierto ja suurennus. Peilaus, siirto ja kierto eivät muuta kuvion sivujen pituuksia eikä pinta-alaa. Tällaisia muunnoksia kutsutaan isometrisiksi. Suurennus ja pienennys ovat homoteettisia muunnoksia. Niissä kuvion koko muuttuu, mutta muoto säilyy. Venytys on harvinaisempi muunnos, jossa kuvio laajenee vain yhteen suuntaan. Affiinissa muunnoksessa kuvion pinta-ala säilyy muuttumattomana, vaikka muoto muuttuu. Transformaatioista eli koordinaatiston muunnoksista peilaus, siirto ja kierto muuttavat geometrisen kuvion paikkaa. Suurennus ja venytys lisäävät kuvion kokoa. Affiinissa muunnoksessa kuvion muoto muuttuu, mutta pinta-ala säilyy muuttumattomana. Tällaisella transformaatiolla, jossa kuvion pinta-ala säilyy muuttumattomana, vaikka sen muoto muuttuu, ei ole suomenkielistä nimeä. Se on niin sanottujen affiinien muunnosten erikoistapaus. Venytys tai supistus muuttavat kuvion kokoa, mutta vain yhteen suuntaan. Kierto on muunnos, jossa kuvio kiertyy tietyn keskipisteen ympäri. Avaruudelliset probleemat. Topologia, eli oppi paikasta. Mitä on geometria? Geometriassa tutkitaan pisteitä, viivoja, pintoja ja kappaleita sekä niiden muodostamia kuvioita.
Geometrian avulla voimme piirtää tietyn pituisen janan, puolittaa janan tai kulman, muodostaa tietynlaisen kolmion tai laskea ympyrän pinta-alan. Geometria tarkoitti alun perin maanmittausta, ja sen merkittävin kehittäjä oli kreikkalainen matemaatikko Euklides. Hänen jälkeensä geometria on muuttunut melko vähän. Kartoitus, maanmittaus, suunnittelu, arkkitehtuuri, tietokoneen kytkennät ja kaikki, missä tarvitaan tiettyjä kulmia, kuvioita tai tilavuuksia, perustuvat geometriaan. Tämän kuorma-auton muodoista löytää monia tuttuja geometrisia kuvioita. Siinä on ympyröitä, kolmio, neliö ja suorakulmio. Pisteet ja viivat. Tasokuviot ja pinta-ala. Kappaleet ja tilavuus. Tilastomatematiikka. Tilastomatematiikan perusmenetelmiä ovat tietojen kerääminen, niiden esittäminen selkeässä muodossa, tietojen analysointi, johtopäätösten teko ja päätösten luotettavuuden arviointi. Tietomateriaali eli data saadaan usein haastattelemalla tietyn suuruista ihmisjoukkoa. Mikäli joukko on valittu siten, että se edustaa hyvin koko väestöä, sitä kutsutaan otokseksi. Tällaisella otantamenetelmällä saadaan arvio kansan mieltymyksistä, mielipiteistä ja tulevasta käyttäytymisestä. Nämä tiedot voivat olla erittäin hyödyllisiä tehtäessä päätöksiä hallinnollisissa ja taloudellisissa asioissa. Frekvenssi ja jakauma. Keskiluvut. Kuvaajat. Kahden eri tiedon välinen yhteys esitetään usein graafisesti kuvaajan avulla. Kyseessä voi esimerkiksi olla pituuden ja painon tai nopeuden ja matkan välinen riippuvuus. Kuvaajalla esitetään numeerisia tietoja graafisesti. Mittauksissa saatuja tietoja eli dataa on tällöin helpompi ymmärtää ja käyttää. Kuvaaja piirretään yleensä koordinaatistoon, jossa on pystyakseli eli y-akseli ja vaaka-akseli eli x-akseli. Akselit ovat kohtisuorassa toisiaan vastaan ja niiden yhteistä nollapistettä kutsutaan origoksi. Kuvaaja piirretään suorakulmaiseen koordinaatistoon, jossa on kaksi akselia. Vaaka-akselia kutsutaan x-akseliksi ja pystyakselia y-akseliksi. Akselit leikkaavat toisensa origossa eli nollapisteessä. Kunkin pisteen paikka määräytyy sen x- ja y-koordinaattien perusteella. Esimerkiksi pisteen x on 2, y on 10, paikka on tässä. Kun merkitään muut pisteet samalla tavalla ja yhdistetään pisteet viivoilla, meillä on valmis kuvaaja. Kuvaajan piirtäminen. Kuvaajasta ennustaminen.
Diagrammit. Kuvaajien tavoin diagrammit esittävät numerista tietoa helposti ymmärrettävässä muodossa. Kuvaajissa data esitetään käyrien ja diagrammeissa erilaisten kuvioiden avulla. Hyvin yleisesti käytetyssä pylväsdiagrammissa tiedot esitetään pylväiden avulla. Pylvään korkeus kuvaa kyseisen muuttujan arvoa. Sektori- eli ympyrädiagrammissa ympyrä on jaettu sektoreihin. Ympyrä esittää jotain kokonaisuutta ja kukin sektori eri vaihtoehtojen prosenttista osuutta siitä. Muita diagrammeja ovat esimerkiksi piktogrammit, missä muuttujan laatu selviää sitä esittävästä kuvasta. Mitä suurempi kuva, sitä suurempi on muuttujan arvo. Pylväsdiagrammin piirtäminen aloitetaan X-akselista, josta selviää tarkasteltava joukko. Tässä tapauksessa on kyse amerikkalaisista baseball-pelaajista, jotka on jaettu eri ikäryhmiin. Diagrammiin tarvitaan myös Y-akseli. Y-akselilta nähdään, kuinka monta pelaajaa kuhunkin ikäryhmään kuuluu. Kun kuvioon lisätään pylväät, korkein pylväs osuu ikäryhmän 7-11 kohdalle. Tässä ikäryhmässä on siis enemmän baseball-pelaajia kuin missään muussa ikäryhmässä. Sektoridiagrammit ja piktogrammit. Tilastomatematiikka. Tilastomatematiikan kulmat. Kulma on kahden samasta pisteestä alkavan puolisuoran rajoittama tason osa. Kulman suuruus ilmoitetaan useimmiten asteena, ja se voidaan mitata muun muassa astelevyn avulla. Astelevyssä ympyrän kehä on jaettu 360 yhtä suureen osaan. Asteen merkkinä käytetään pientä ympyrää. Täyden kulman suuruus on 360 astetta, oikokulman 180 ja suoran kulman 90 astetta. Sitä pienempiä kulmia sanotaan teräviksi kulmiksi. Tylppäkulma on suurempi kuin suora kulma, mutta pienempi kuin oikokulma. Oikokulmaa suuremmat, mutta täyttä kulmaa pienemmät kulmat ovat kuperia kulmia. Tässä on esimerkki terävästä kulmasta. Se on pienempi kuin suora kulma. Tässä on suora kulma. Sen suuruus on tasan 90 astetta. Tämä on tylppäkulma. Se on suurempi kuin suora kulma, mutta pienempi kuin oikokulma, jonka suuruus on 180 astetta. Tämä kulma on kupera, sillä se on suurempi kuin oikokulma. Mitä on trigonometria? Trigonometria on matematiikan haara, joka tutkii kolmion kulmien ja sivujen välisiä suhteita. Kolmion kaikki sivut, kulmat ja pinta-ala voidaan laskea trigonometrian avulla, jos tunnetaan vähintään yksi sivu ja sen lisäksi kaksi kulmaa tai kaksi muuta sivua. Alla olevan kolmion kolmannen kulman laskeminen kuuluu trigonometrian alkeisiin. Koska kolmion kulmien summa on 180 astetta, puuttuvan kulman C-suuruus on helppo laskea, kun kaksi muuta kulmaa tunnetaan. Tässä kolmiossa kulma A on 35 astetta ja kulma B 90 astetta, yhteensä 125 astetta. Kulman C-suuruus saadaan selville, kun vähennetään 180 asteesta kulmien A ja B-summa 125 astetta. Kulman C pitää siis olla 55 astetta. Pythagoraan väittämä.
Tässä suurakulmaisessa kolmiossa sivun C-pituus voidaan laskea Pythagoraan väittämän avulla. Sen mukaan sivun C-neliö on yhtä kuin sivujen A ja B neliöiden summa. Sivun A-pituus on 4 senttimetriä ja sivun B-pituus 3 senttimetriä. Niiden neliöt ovat 16 ja 9 neliösenttimetriä ja neliöiden summa 25 neliösenttimetriä. Kun tästä luvusta otetaan neliöjuuri, sivun C-pituudeksi saadaan 5 senttimetriä. Sini, kosini ja tangentti. Kulmat. Kulma on kahden saman